Ei tää on äänitystä. Ai jaa! Ei se on ihan turva edes vielä mitään. Pari kuuluu. Varmaan yksi laulu vaan. Ja se on kuitenkin täällä. Aika avutonta. Miten se? Avutonta. Allenaa. Nyt voidaan mennä takaisin. Minne? Ja tonne. Onko nyt pistää toppuun? Minkä? Mitä sit pois kun rouva haluaa? Minkä? Entä? Nyt menee YouTubeen. Hyvä kuin VO5. VO5, eikö se? Mikä VO5 on? Ei se oo se... Se on täällä. Tää on shampoo. Shampoo, just se. Bring me water. Mitä? Unohda. Miten hyvä haurii? Mitä haurii? Eikö tässä lukee Bring New World? Brand new world. No brand. Brandy. Grandy. Kari Grandi, kaikkea ei näistä. Brand new world, atarashi. Onko toi ensimmäinen, kun se on J-poppia? No, se on ainoa vaihtoehto. Let's go by. Johan vilkkuu. Johan vilkkuu. Meillä menee lujaa, naapurit suuttuu. No, tuukopa ettei huvittaa. Tässä musiikissa. Kerro teidän kavetti on. Vaikka on deannut, niin kakasi on mun. On kuitenkin mun. Niin. Joten näpit irti. PS, älkää käytkö Darkkiini, Eriini, Raihin myös Mankossa eikä Saskee. Niin just. Se on sun testamentti. Mitähän muu testamentti? Rest in peace. Rest in hell,